Moi, tässä Juho Pasilan toimipisteeltä. Mä näytän teille seuraavaksi 4 kehonpainoliikettä, mitä voitte tehdä 2 tämmöisen ihan tavallisen teepaidan kanssa kotona lattialla. Ja mä käyn läpi tuossa nyt 2 eri variaatiota kummastakin liikkeestä. Toinen on vähän helpompi ja toinen on taas vähän vaikeampi. Niitä voi toki soveltaa sitten itse kotona vielä lisää, jos haluaa. Ja tässä on ajatuksena tehdä yhteensä 3 kierrosta, 4 liikettä. Ja jokaista liikettä tehdään yhdellä kierroksella noin 3-10 toistoa oman voiman mukaan. Ei muuta kuin mennään katsoa, miltä ne liikkeet näyttää. Otetaan ensin punnerus. Paidat voi kääriä tällä tavalla neliön muotoon lattialle. Kämmenet paitojen päälle, polvet lattialle. Tai tietysti jos tuntuu, että on punnertanut aiemminkin paljon, niin sitten ihan vaan suoraan tuolta päkiöiltä. Punnertaa alas, käsi liukuu sivuun, takas, ylös. Sama homma. Näin. Vähän lisää haastetta, käsi liukuu samalla, kun mennään alas ja tullaan ylös. Painoa voi olla silti kummallakin kädellä yhtä aikaa. Yes. Sitten mennään takareisiosastolle. Kantapäät tulee tonne paitojen päälle. Selkä täällä lattiassa. Peppu nousee ihan vähän ilmaan ja sitten liuutetaan jalkoja suoraksi. Ja takas. Suoraksi. Peppu pysyy ilmassa. Ja takas. Yes. Jos haluaa vähän lisää haastetta, niin peppu suoraan tonne vaakatasoon. Ja sama homma. Jalat suoraksi. Ja takas. Jalat suoraksi. Ja takas. Yes. Hyvä. Tarvitaan vaan toinen. Tule tonne takajalan päkien alle ja kyykky, varataan painoa etujalalle, takas ylös. Painoa etujalalle, takas ylös. Hyvä, hieman haastavampi versio. Jalka liukuu pitemmälle, takajalan polvi käy maassa, takas ylös. Liutetaan alas asti, polvi osuu maahan ja ylös. Hyvä. Sitten tämmönen soutuliike, rullataan tää paita auki tähän ikään, mennään vatsalleen maahan, täältä veto rintaan, otsa nousee, paita osuu siis rintaan vetäessä, vaikeampi versio, noustaan kunnolla rinta ylös lattiasta. Ja tiukasti puristetaan selkä yhteen, kun paita osuu rintaan. Hyvä. Näitä 3 kierrosta yhteensä 3-10 toistoa per liike omien voimien mukaan saa suorittaa.